Varmasti lähtee. Saiko tää refua loppuu mistä? Tästä ainakin. Siitä. Joo. Katsotaan sen, paljon siinä on pensa. Mä en tiedä, pitäisikö se uskaltaa yrittää ajaa se lähelle sitä bensa-asemaa. Mä toi toinenkin kiitarata ihan validio. Kuuluu kyllä hyvin se ääni. Mä ottan vähän savua vai hei? Se ääni kuuluu tänne ja sitten mä oon varmaan jossain tyyliin 2 kilometrin päästä. Herrasto. Toi savupilvi mikä tossa tulee on ihan hieno. Ai joo. Me katso että mä... Ols nyt. Tuskin täällä pakittaa voi. No ei voi. Eihän pitäisikö pystyä. Meinasin vaan että... Tossa on toi patti esimerkiksi. Osuuko siipi siihen? Mene sinne patin päälle katso ettei tuu mitään kolaria. No niin, nyt näkyy lentokenttä ja teidän kone. Näetkö sä se siive? Joo joo. Siive? Voinko me tulla tästä suoraan? Voit. Eikö se jumi? Ei. Miten lähellä sen pitää olla? En tiedä, musta tuntuu, että vähän turhan lähellä. Uskallanko mä... No, nyt tuli refuoli. No. Näytäis nyt mulle sitä pilveä, mikä sit kuva. Ei se näe enää. Se näkyy, kun sä lähit liikkeelle. Jää. Siis tuliks se moottoreista savua vai? Se tuli niinku tavallaan tosta koneen päältä. Siipien kohdalta. Keskellä. Näytäs nyt sitä valoa vähän. Toi osuis vissiin päähän, jos tohon kävelis. No. Ei ihan uskalla. Ei kannat. Niin, lähtee päähän. Missä sä oot ratatakki? Tässä. Jossain vieressä. Kyllä. Siellä juoksu. Kyllä. Kyytiin vaan, niin lähdetään menee. Jyp. Täytä muuten peli se vierelkannu. Kaikki kyydissä. Mä oon. Joo. Vittu tässä on näyttöjä. Jokka ei oikein toimi. Mä en näe, mutta mä oletan, että se nyt ei välttämättä. Käy Feli katto, ettei se osu tohon bensapisteeseen. Toi siipi. Ei ainakaan vielä näytä osuvan. Mä tänne päin. Se näyttää osuvan kyllä. Shit. Ihan. Ei osu. Oh crap. Oh shit. Oh shit. Ihan niinku joku vitu sentti ottaa kiinni tosta. Sehän on ihan perusarmo. Tää ei liu yhtään taaksepäin. Ei.
Älä nyt sano, et se jäi tohon jumiin. No. Tota. Ei vittu, tuu katto nyt ite tänne, saatana. Ei jumalauta. Ei helvetti. Oi vittu. Hienosti sijoitettu sinne. Meneekö ne mun pää läpi? Ei mene. Ei. Mä en oo tarpeeksi korkealla vaan. En näköjään. Pomppa. No, ei sekään riittää. Perkelee. Mulla olisi yksi hyvä ehdotus, mikä tunnetusti toimii, mutta voisi mennä vähän rikki. Satjalle Charizella pystyy työntämään näitä. Mä nyt kokeilen, mä käännän ja mä yritän ajaa. Vittu. Savua tai. Ei oo kyllä menossa nappia tämä homma. Joo, vaikuttaa aika toivottavalta. Onko meillä mitään autoa lähellä, millä voisi työntää tätä taaksepäin? Yeah. Paha kysymys. Käydään hakemaan toi Chinookia ja työnnetään sillä, saatana. Mä pysyn varmaan ulkopuolella ja seuraan valaa. Sitten mä käyn hakee sen yksin, niin valasette sitä. Joo. Ja henkisesti tukea tarjota. Kauhun hetket taas vittu. No onhan tämä niin raskas, jollei tämä rikki mene siitä, niin kyllä tämä työntää. Voisi juoda tässä. Yritetäänkö meillä nokalla työntää vai tähän se myös parhaita? Joo. Näettekö te ton aidan tossa? Joo. Yeah. Niin nyt kun mä käännän tätä näin päin, niin osuuks mä siihen aitaan? Onks mä korkeammalla kuin se aita? No, oot sä ehkä pikkasen korkeammalla. Kuin paljon? 10 metriä, 5 metriä, jotain siinä vaikka... Mulla on altitude 5 metriä. Ah, no pari metriä sitten. Tai no okei, nyt sä oot kyllä sen tasalla. Joo, mutta tästä mä voisin kokeilla vähän tuupata tota Herkulesta. No, kokeile. Katso, kuuluu sellainen helvetinmoinen räjähdys tulipalloja jäljellä.
ns nyt sitä. Meni valo. Eikö se vaan tuu? Yy, minne tää on menossa? Ei sitä nyt kovin lujaa kehtäis tuupat. Se pomppii vaan sit tollain takasin. Ei se vissiin työnnä sit. En mä ainakaan nähnyt, että se olisi liikkunut. Juu, ei. Ja mä oon kuitenkin tänne nyt, te ootte nähny sen. Jee. En mä tiedä. Jotain overhandin näköistä. Miks tää pomppii tästä maasta tolleen? Vasuuko toi roottori tohon koneeseen? Yks. Osuu, joo. Yi hitto. Onko perä lähellä sitä aitaa? No ei liian lähellä. Aina vaan pomppaa pois, perkelee. Mitä tuolle tekis? Idiootti ei oo pistänyt pakkia tuo. Hullikin tästä kyllä meni hyvin punaisella. Oh shit. Tää tulee päin. Tänään tää varmaan. Se on siitä. Ei kyllä. Pitäisikö se räjähtää ihan huvin vuoksi? Mikä toi ääni on? Se on se vitu kopteri, sä sais just... Mit mä katon, kun se jotenkin ihmeellisesti tulee vähän ylöspäin se kopteri siellä vittu. Mitä siellä tapahtuu? Se pomppii vähän tolle ikävän näköisesti. Joo, no. Pitäisikö vähän granaattia heittää johonkin tohon lentokoneeseen kohta? Hyvin tää tästä lähtee. Suosittelisin ottamaan etäisyyttä. Otin jo. Ei vittu! Oh shit! Oh shit! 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 Oh shit! Holy shit! Kato, mä selvisin! Sä vittu selvisit jotenkin siitä!
Näytti vähän uhkavalta, kun mä olin tossa aika lähellä. Näytti tulee vähän aikaa suoraan kohti. Mitä sä nyt teet? Oh shit. Kohta räjähtää aika isosta. Se on sit aika iso se radius, mikä sit räjähdyksestä tulee. Joo. Se on muuten iso. Ihan sama, jätetään se käynti. Se tankkaa itteensä tossa, kun se on tossa bensa-asemalla. Näillä on granaati. Katsotaan, mitä sit tapahtuu. Sitä meni tästä chopperista moottori, tälleen lähetään enää mihinkään. Ok, no väistäis vähän, mä heitän granaatia tonne päin. Joo. Saataisko me tuo bensaasen piste räjähtämään jollakin? En tiedä. Noniin, noniin, se kopteri vähän nyt lähtee Herkules. Mitä? Mitä? Miks musta tuntuu, että mä haluan ottaa pakki? Voi vittu! Vittu! Tää on aika hieno. Nyt tää on jotenkin valoisaa vittu. Joo. Ei se radiosta nyt ollu niin paha. Mitä? Ei. Ei. Mä sain bännit. Mitä? Object access flooding. Ei vittu. Sitä vittua.